Kun ryhdyt yrittäjäksi, yksi tärkeimpiä tehtäviä on liiketoimintasuunnitelman tekeminen. Erilaisia liiketoimintasuunnitelmapohjia löytyy valmiina ja niitä kannattaa hyödyntää. Liiketoimintasuunnitelma on nimensä mukaisesti suunnitelma siitä, mitä, miten, missä, kenelle ja kenen kanssa aiot liiketoimintaa harjoittaa. Liiketoimintasuunnitelma auttaa sinua hahmottamaan ja jäsentelemään, mitä liikeideasi tarkoittaa käytännön tekemisenä. Kohta kohdalta saat selkeämmän kuvan siitä, millaisia resursseja tarvitset ja mitä kaikkea pitää miettiä etukäteen. Liiketoimintasuunnitelma on tärkeä työkalu sinulle, mutta sitä kysyvät ja arvostavat myös rahoittajat ja mahdolliset liiketoimintakumppanit. Mitä realistisemmat suunnitelmat laskelmineen olet tehnyt, sitä paremmat edellytykset sinulla on aloittaa menestyksellinen ja tuloksellinen yritystoiminta. Toisinaan on useampia ideoita, joita halutaan yhdistää samaan yritykseen. Toimialat voivat olla hyvinkin erilaisia, joten huomioithan sen suunnitelman eri kohdissa, esimerkiksi markkinoinnissa, asiakasprofiloinnissa, hinnoittelussa ja niin edelleen. Käydään nyt kohta kohdalta läpi, mitä asioita liiketoimintasuunnitelmaan tarvitaan ja mitä hyötyä sinulle ja yrityksellesi niistä on. Liiketoimintasuunnitelman alkuun kirjataan yrityksen tärkeät perus- ja yhteystiedot. Näitä ovat yrittäjän ja/tai tiimin jäsenten nimet, yrityksen alustava nimi, yrityksen osoite ja muut yhteystiedot, toimiala ja yhtiömuoto. Yhtiömuodon valinta voi olla ajankohtaista tai helpompaa vasta kun liiketoimintasuunnitelma on laadittu. Perustietoihin voi kirjata myös Y-tunnuksen, kun se on saatu. Kuvittele, että sinun täytyy selittää liikeideasi muutamassa minuutissa. Kuvaile siis ytimekkäästi, mitä teet ja kenelle. Muista vastata kysymykseen miksi. Sen avulla saat kerrottua sen tärkeimmän. Joudut kertomaan liikeideastasi monta kertaa, kun tapaat rahoittajia, yhteistyökumppaneita ja palkkaat tekijöitä. Tämä tarina kannattaa siis valmistella huolella. Yrittäjän oma osaaminen on yleensä pohja koko yritystoiminnalle. Yrittäjänä tarvitset osaamista myös moneen muuhunkin asiaan kuin vain ydintekemiseen. On siis tärkeää miettiä, mitä kaikkea osaamista sinulla on itselläsi ja mitä sinulta puuttuu. Millaiset ovat yrittäjätaitosi, kuten digitaitosi, taloustaitosi tai epävarmuuden sietämiskykysi. Huomaa, että kaikkea osaamista ei tarvitse hallita itse, vaan osaamista voi myös ostaa. SWOT-analyysi on hyvä ja nopea työkalu arvioimaan yritystäsi ja sinua yrittäjänä. Voit tehdä oman SWOT-analyysin itsestäsi ja liikeideastasi. Vahvuudet, mitä osaamista ja vahvuuksia sinulla on. Mikä on liikeideasi vahvuus? Heikkoudet, mitä taitoja sinulta puuttuu, mitä pitää parantaa, mikä on liikeideasi heikko kohta. Voisitko kääntää ne jotenkin vahvuuksiksi? Mahdollisuudet, miten voit hyötyä markkinatilanteesta, tuovatko hyvät verkostot sinulle kilpailuetua? Uhat, mitä uhkia markkinassa ja yrityksesi toimintaympäristössä on? Mitä ovat ne tuotteet ja palvelut, joita myyt asiakkaillesi? Oletko miettinyt, miten profiloit myymäsi tuotteet ja palvelut? Profilointi ja tuotteistaminen vaikuttavat olennaisesti myös hinnoitteluun. Tavoitteletko massoja vai puhutteletko jotain erityistä kohderyhmää? Hinnoittelu on monella tapaa tärkeä osa palveluiden ja tuotteiden muotoilua. On hyvä miettiä, myytkö palveluita yksikköhinnalla, tuntihinnalla vai urakkahinnalla. Samalla kannattaa tehdä laskelmia siitä, kuinka paljon pitää tehdä myyntiä yhden päivän tai viikon aikana, jotta pääset tavoittelemaasi myyntiin ja samalla haluamallasi palkkatasolle. Tekemällä myyntilaskelman pystyt nopeasti hahmottamaan, mikä on oikea hinta tuotteillesi ja palveluillesi. Huomioi laskelmissa myös loma-aika. Jos pidät vuodessa kuukauden lomaa, koko vuoden myynti pitää tehdä 11 kuukauden aikana. Laskelmia tehdessä kannattaa hyödyntää valmiinta laskentapohjia, joista löytyy muun muassa rahoitus, kannattavuus ja myyntilaskelmat. Ilman asiakkaita ei ole myyntiä ja ilman myyntiä ei ole liiketoimintaa. Siksi juuri asiakkaiden tuntemiseen kannattaa panostaa paljon aikaa. Mieti siis tarkkaan, ketkä ovat asiakkaitasi. Yhtä tärkeää on tuntea kuluttaja-asiakkaat kuin yritysasiakkaatkin.
Tee asiakasprofilointia miettimällä, ketä asiakkaasi ovat, missä he asuvat, minkä ikäisiä he ovat, mistä he ovat kiinnostuneita ja mistä he ovat valmiita maksamaan. Myös oman markkinaympäristön tunteminen on liiketoiminnan suunnittelun kannalta tärkeää tietoa. Onko markkinapaikkasi hyvin paikallinen vai koko Suomi? Näetkö omassa liikeideassasi kansainvälistä potentiaalia? Tärkeää on tuntea omat kilpailijat. Ota selvää, keitä he ovat ja miten he toimivat. Mieti, miten erotut heistä ja missä olet parempi kuin he. Onko kilpailijoilla hyviä toimintatapoja, joita olisi mahdollista kopioida? Huomioi myös, että muut yritykset eivät aina ole kilpailijoitasi, vaan voit tehdä heidän kanssaan yhteistyötä ja vahvistaa markkina-asemasi sen kautta. Toimintaympäristöä hahmottaessasi on hyvä miettiä, ketkä muutkin tahot kilpailevat asiakkaidesi suosiosta, ajasta ja rahasta. Onnistunut ja tehokas markkinointi ja myynti edellyttävät asiakkaiden tuntemista. Mikä on sinun arvolupauksesi? Kun tunnet asiakkaasi, tiedät myös, mistä heidät tavoitat. Missä sosiaalisen median kanavassa asiakkaasi ovat, vai tavoitatko heidät paremmin paikallislehden ilmoituksella tai kenties suoramainonnalla? Myyntikanavien miettiminen on osa markkinointia ja asiakkaiden hyvää palvelua. Tämän päivän asiakas arvostaa helppoutta ja nopeutta, joten digitaalisiin palveluihin kannattaa panostaa. Mitä paremmin palvelusi ja tuotteesi ovat ostettavissa, sitä todennäköisemmin teet hyvää myyntiä. Tavoitteellisuus on liiketoiminnan periaatteita. On hyvä tehdä ja kirjoittaa ylös tavoitteita, sillä ne ohjaavat sinua yrityksesi kehittämisessä oikeaan suuntaan. Voit tehdä numeraalisia tavoitteita liikevaihdolle, henkilöstömäärälle, asiakasmäärille ja kannattavuudelle. Suunnitelmien ja tavoitteiden tekemisessä auttavat talouden erilaiset laskelmat. Tee siis huolella rahoitus, kannattavuus, myynti ja kassavirtalaskelmat. Hyvänä lähtökohtana on omat tavoitteesi yrittäjänä. Haluatko tehdä töitä yksin vai kerätä ympärillesi tiimin, jonka ansiosta aikaasi vapautuu kenties juuri kehittämiseen ja johtamiseen? Riskien tunnistaminen on parasta varautumista ennalta arvaamattomien tilanteiden varalta. Riskeihin voi varautua vakuutuksilla ja hyvillä ennakointisuunnitelmilla. Miten varautua yllättäviin riskeihin, kuten mitä tapahtuu yrityksellesi, jos sairastut vakavasti? Mitä teet, jos menetät tärkeän tavarantoimittajan tai alihankkijan? Jos koronaepidemian kaltainen tilanne toistuu, miten se vaikuttaa yrityksesi toimintaan ja mikä on varasuunnitelma? Mieti siis tarkkaan mahdolliset liiketoimintasi riskit. Tekemällä erilaisiin tilanteisiin varasuunnitelmia voit vähentää niiden vaikutusta liiketoimintaasi. Liiketoiminnan aloituksessa on hyvä varautua siihen, että toiminnan käynnistyminen voi lähteä liikkeelle hitaammin kuin on suunniteltu. Riittävän suuri alkupääoma turvaa toimintaa, kunnes kassaan alkaa kertymään myyntituottoja. Alkupääomaan vaikuttaa esimerkiksi millaiset toimitilat ovat ja mistä ne hankit. Mitä menee niiden sisustamiseen tai varusteluun? Tarvitsetko kuinka paljon koneita ja laitteita? Millaisen varaston tarvitset, jotta voit aloittaa yritystoiminnan? Laskelmissa kannattaa olla realistinen ja kaikki mahdollinen kannattaa kirjata ylös. Huomaa, että esimerkiksi markkinointi voi olla merkittävä alkuinvestointi, johon pitää varata rahaa. Jos yrityksen alkuvaihe tarvitsee huomattavaa alkurahoitusta, on hyvä tehdä myös kassavirtalaskelma ainakin ensimmäiselle vuodelle. Sen avulla voi hahmotella paremmin rahan tarpeen yrityksellesi. Olet nyt saanut jonkinlaisen tuntuman siitä, mitä kaikkea on mietittävä liiketoimintasuunnitelman tekemisessä. Eli liiketoimintasuunnitelmasi on siis kirjoittamista vaille valmis. Erilaisia liiketoimintasuunnitelmapohjia löytyy valmiina ja niitä kannattaa hyödyntää. Liiketoimintasuunnitelman laatimista ei kannata ulkoistaa, sillä yrittäjänä sinun on ymmärrettävä, mistä raha tulee ja mihin sitä menee. Liiketoimintasuunnitelma on tärkeä osa yritystoiminnan pyörittämiseen valmistautumista, henkisesti ja konkreettisesti. Lisäksi on hyvä muistaa, että liiketoimintasuunnitelma on hyvä päivittää tilanteiden muuttuessa. Meiltä Keukesta saat apua ja neuvoja yrittäjyytesi alkuun ja kehittämiseen. Sparraamme sinua myös liiketoimintasuunnitelman ja laskelmien kanssa. Varaa aika maksuttoman neuvontatapaamiseen keuke.fi.